tiedä, pitääkö tässä ottaa näkö vai puhekyky vai muu, mutta ehkä näkökyky, jotta ei mene rillit huuruun, väistämättä oltava ilman maskia. Arvoisa yleisö, suomalaisen kirjallisuusseura julkaisi vuonna 1870 Aleksis Kiven romaanin Seitsemän veljestä neljänä vihkona. Suomen kielen kehittäminen, suomalaisen kirjallisuuden julkaiseminen ja identiteetin rakentaminen ovat kuuluneet seuran tehtäviin sen perustamisesta lähtien, vaikka työn painopisteet ovat 189 toimintavuoden kuluessa vaihdelleet. Aleksis Kivi ja hänen tuotansa ovat nykyään osa yhteistä, ei vain Suomen, vaan myös maailman kulttuuriperintöä ja kirjallisen kulttuurin perusteita. Monet kustantajat ovat puolentoista vuosisadan aikana jatkaneet työtä Kiven parissa ja Kiven tuotannon julkaisemisen parissa. Niin on tehnyt myös SKS, Suomalaisen kirjallisuusseura siis, julkaisemalla uusia painoksia, laitoksia, tutkimuksia ja kriittisiä Kiven tuotantoa selittäviä ja nykylukijoille ja tutkijoille avaavia laitoksia ja verkkojulkaisuja. Samalla olemme edistäneet suomalaista kirjallisuutta monin eri tavoin. Yksi näistä tavoista on vuodesta 1936 tavoista on ollut vuodesta 1936 lähtien jaettu Aleksis Kivin rahaston palkinto ansioituneille suomalaisille kirjailijoille. Tänään tämä palkinto jaetaan 57. kerran. Elämme nyt COVID-19-viruksen aiheuttaman globaalin kriisin keskellä, joka koettelee koko maailman ohella suomalaista yhteiskuntaa ja sen rakenteita. Kriisin aikana me ja koko maailma on nojautunut globaalin englanninkielisen tiedeyhteisön tuottamaan vertaisarvioituun tieteelliseen tietoon. Tieteellisen tiedon yhteiskunnallinen vaikuttavuus riippuu kuitenkin siitä, miten maailman erikielisissä yhteisöissä tieto osataan jakaa ja miten siihen perustuvat toimenpiteet osataan uskottavasti omakielisesti välittää edelleen. Lääketieteen onnistuminen ei ole seurausta vain lääketieteellisistä toimenpiteistä, vaan erityisen selvästi nyt viestinnästä, ymmärrettävyydestä, uskottavuudesta ja luottamuksesta. Ymmärrettävyys, uskottavuus ja luottamus rakentuvat omakielisen kulttuurin varaan kaikkialla. Tämä omakielinen kulttuuri perustuu muun muassa elävään kirjallisuuteen. Voisiko sanoa tietenkin, mutta tämä itsestäänselvyys on syytä sanoa ääneen. Ilman elävää kirjallisuutta emme ymmärtäisi toisiamme. Ja tuskin osaisimme vahvistaa keskinäistä luottamustakaan, joka on yhteisten ponnistelujen edellytys. Vaikka korostan tätä yhteistä luottamusta, tai ehkä tästä näkökulmasta saattaa kuulostaa paradoksaalista, kun samaan hengenvetoon alleviivaan sitä, että eläviään kirjallisuuteen kuuluu kyky haastaa, kiistellä, kyseenalaistaa ja olla eri mieltä. Niin teki Aleksis Kivi omana aikanaan, ja niin tekevät tämän päivän kirjailijat nyt. Se on keskeinen osa elävää kirjallisuutta, ja joka on edellytys ymmärrykselle ja luottamukselle loppupelissä. Jos meillä ei olisi tehty työtä suomen kielen eteen, kirjallisuuden, tieteen ja koko yhteiskunnan kielellä, keskinäinen luottamus olisi jäänyt vajaaksi tai jäisi vajaaksi. Ja kaikki se vaikuttavuus, mitä me eri töillä ja toimilla tavoitellaan, jäisi tyngäksi. Tarvitaan siis tietoa, tarvitaan kirjallisuutta, tarvitaan näkökulmia, tarvitaan erimielisyyttä, jotka tekevät ihmiselämän erilaiset yhteiskunnat ja kulttuurit meille ymmärrettäviksi. Tällöin tarvitaan kirjallisuuden, kulttuurin ja tieteen harjoittamista yhteiskuntien ja kulttuurien omilla kielillä, joka ei tietenkään sulje pois yhteistä pyrkimystä globaaliin ymmärrettävyyteen erilaisiin lingua francojen, siis yhteiskielten käyttöön. SKS haluaa kunnioittaa suomalaisen kirjallisuuden tekijöitä ja lukijoita. Tällä kertaa se tehdään etäyhteyksin, ja täällä SKS-juhlasalissa ovat paikalla
en voi sanoa vain ohjelman tekijät, meitä on aika lukuisa joukko täällä läsnä, mutta pääosin ohjelman tekijät, palkinnon jakajat ja palkittu. Kiitokset kirjailijoille, kiitokset kirjallisuuden tukijoille ja lukijoille. Onnitteluni kohta julkistettavalle palkinnon saajalle. Hyvää Aleksis Kiven ja suomalaisen kirjallisuuden päivää. Arvoisat juhlavieraat, kun katsoo listaa Aleksis Kiven palkinnon voittaneista kirjailijoista, on helppo havaita, että valinnat ovat läpäisseet kirjallisuushistorian testin. Palkittujen joukosta ei löydy huteja. Itse asiassa lista muodostaa varteenotettavan ehdotuksen suomenkielisen kirjallisuuden kansalliseksi kaanoniksi. Juuri tästä arvokkaasta, etten sanoisi juhlallisen jyhkeästä tehtävänannosta johtuen, Raati tunsi vastuun painavan harteillaan. Olimme tuskallisen tietoisia siitä, että valitessamme täydennystä palkittujen listaan asetumme alttiiksi tulevien lukijasukupolvien kritiikille. Osaisimmeko tunnistaa aikalaistemme joukosta kirjailijan, joka solahtaisi tuon arvovaltaisen joukon jatkoksi? Oikeastaan palkintoraadin tehtävä on nykypäivänä huomattavasti vaikeampi kuin ennen. Sen lisäksi, että kirjailijoita on nykyään enemmän ja nimikkeitä ilmestyy moninkertainen määrä, vaikkapa 50 vuoden takaiseen tilanteeseen verrattuna, koko kirjallisuuden kenttä on kokenut perustavanlaatuisia muutoksia. Enää ei voi edes puhua yhdestä yhtenäisestä kirjallisuuden kentästä, jos kohta se on aikaisemminkin edellyttänyt silmien ummistamista monilta marginaaliin tungetuilta kirjallisuuden lajeilta ja ilmiöiltä. Enää ei myöskään ole yhtä ainoaa koko lukevan yleisön tunnistamaa foorumia, jossa käydään kansallista kirjallisuuskeskustelua. Kirjallinen julkisuus on pirstoutunut palasiksi, tai jos halutaan käyttää vähemmän väkivaltaista metaforiikkaa, se on kasvattanut useita toisistaan ainakin osittain erillisiä rönsyjä, joiden kaikkien seuraaminen on mahdotonta yhdelle kirjallisuuspalkintoraadille, yksittäisistä raatilaisista puhumattakaan. Kirjalliset instituutiot ovat menettäneet arvovaltaansa, eivätkä yksittäiset kriitikot tai kirjallisuuden tutkijat kykene enää vakuuttamaan muita oman kirjallisen makunsa erehtymättömyydestä. Kaikkea on nykyään niin paljon. Tekee kuitenkin mieli asettua hieman vastahankaan tällaista muutospuhetta vastaan. Tulee mieleen kulttuurin tutkija Raymond Williamsin tapa jäsentää kulttuuri kolmen samanaikaisen kerrostuman avulla: jäänteenomaisen, vallitsevan ja orastavan. Suomenkielisen kirjallisuuden kohdalla on selvää, ja etenkin nyt kun ollaan täällä suomalaisen kirjallisuuden seuran juhlasalissa, että siinä toden totta on jäänteitä, jälkiä ja merkkejä kirjallisesta historiastamme. Ja hyvä niin. Traditio elää ja uudistuu kaunokirjallisuudessa. Vallitseva kulttuuri on puolestaan jotain sellaista, jonka erityisyyttä emme välttämättä edes kykene tunnistamaan, sillä olemme auttamatta sen sisäpuolella. Saatamme kuvitella, että se, mitä me juuri nyt pidämme hyvänä ja kauniina, olisi universaalia ja ylihistoriallista. Kulttuurin liikkeen, muutoksen, kasvun tai kehityksen varmistaa kuitenkin se, mikä on vasta orastavaa, uutta ja toistaiseksi nimeä vailla. Usein nuo vasta idullaan olevat piirteet viihtyvät parhaiten kulttuurieliitin ulottumattomissa. Hyvä palkintoraati osaa tietysti ajatella kulttuuria koko sen pituudelta.
tradition jatkuvuuden, tämänhetkisten arvostusten ja uudistumisen kautta. Minulla on nyt vahva tunne siitä, että tänä vuonna onnistuimme löytämään voittajan, jonka tuotannossa todentuvat kaikki nämä kerrokset. Ensinnäkin hänen teoksensa on helppoa asettaa suomenkielisen kirjallisuuden traditioon. Toiseksi ne ovat saaneet runsaasti kehuja niin kriitikoilta kuin laajalta lukevalta yleisöltä. Kolmanneksi niitä luonnehtii tietynlainen herkkyys kielen ja kirjallisen ilmaisun hiljaisia signaaleja kohtaan. Minulla on nyt ilo ja kunnia julistaa vuoden 2020 Aleksis Kiven palkinnon saaja, ja hän on Helena Sinervo. Nyt seuraavia varsinaiset kehut. Helena Sinervo on poikkeuksellisen monipuolinen kirjailija, jonka laajaan tuotantoon kuuluu runoteoksia, romaaneja, lastenkirjoja ja suomennoksia. Hän liikkuu vaivattomasti eri kirjallisten muotojen välillä, siirtyy joka teoksessa uuteen aiheeseen, on vuoroin intiimi ja henkilökohtainen, vuoroin monilla äänillä puhuva ja yhteiskunnan ja maailman tilasta kiinnostunut. Hän vaihtaa lennossa vakavasta leikkisään ja metaforisesta konkreettiseen ja kokeilee monenlaisia tapoja käyttää sanoja, mutta säilyttää kuitenkin kirjallisen ominaisluonteensa, johon kuuluvat hellä ironia ja halu ymmärtää kaikkea, minkä ympärille hänen ajatuksensa ja kirjoituksensa kiertyvät. Prosaistina Sinervo tuli yleiseen tietoisuuteen vuonna 2004 kirjallisuuden Finlandia-palkinnon voittaneen teoksensa Runoilijan talossa kautta. Vuosina 1921-1995 eläneestä runoilija Eeva-Liisa Mannerista kertova romaani sekoittaa omalakisella tavalla faktaa ja fiktiota, tai ehkä paremminkin osoittaa niiden välisen rajan häilyvyyden. Samalla se on kuvaus kirjallisuudesta, kirjailijuudesta ja kirjoittamisen vaikeudesta. Romaanihenkilö Eeva-Liisa Mannerin itsekritiikki omien tekstiensä äärellä kertoo paitsi tietyistä esteettisistä ihanteista myös taiteellisesta tinkimättömyydestä. Ja nyt luen sitaatin tästä Runoilijan talossa -teoksesta. Minua alkoi risoa ja raskaasti, kun tajusin, miten kaunistellen olen kuvannut lapsuuttani ensimmäisessä romaanissani. Työnsin Anna-Liisan kauemmas itsestäni ja aloin rähistä, etten voi sietää opusta, jolla on niin sentimentaalinen nimi kuin Tyttö taivaan laiturilla. Harpoin edestakaisin huoneessa kuuntelematta Anna-Liisan protesteja. Hän yritti sanoa väliin samaa mitä ennenkin, että laituri on herkkä kuvaus pienen tytön masennuksesta. Etkö sinä näe, minä raivosin, kuinka minä vihaan ja halveksin koko tekelettä. Se on läpikotaisin, falski ja teennäinen, imelä lohdutus, väärin hiottu prisma, josta tärkeät särmät on jätetty pois. Taideteoksen on oltava terävä ja kova, ollakseen rehellinen, kirkas ja kaunis. Se romaaniksi kutsuttu lätkä on silkkaa vilppiä ja itsesääliä. En voi sallia sinun puolustelevan sitä. Anna-Liisa katseli kulmat kurtussa omia kynsiään ja pyysi minua rauhoittumaan. Ennakoi ja valmistelee se sentään tämän matkan lapsuusaihetta, hän sanoi. Kukaan ei voi selityksin pelastaa sitä lätkää, minä sihahdin, et sinä eikä kukaan muu. Tulva vieköön tekeleen ja upottakoon tällä puheella meren syvyyksiin. Se, mitä äsken sanoin tämänkertaisen palkinnonsaajan luontevasta yhteydestä kirjallisuuden traditioon, toteutuu Runoilijan talossa -kirjan kohdalla varsin konkreettisesti, sillä Eeva-Liisa Manner sai Aleksis Kiven palkinnon vuonna 1961. Sinervon kirjallisen tuotannon voi nähdä käyvän dialogia tradition kanssa siinäkin mielessä, että se on syntynyt tietoisena vastauksena edeltäneeseen suomalaiseen modernismiin, jolle oli keskeistä ajatus itsenäisestä staattisesta runokuvasta. Hänen kielessään on kuitenkin havaittamissa myös ulkomaisten, ennen muuta ranskalaisten esikuvien vaikutus. Sinervolla on ollut suuri vaikutus kirjalliseen kenttään sekä runoilijana että uuden
1990-luvulla esiin murtautuneen avoimemman ja vapaamuotoisemman runouden puolustajana ja teoreetikkona. Kaiken kaikkiaan Helena Sinervo on kielen ja ilmaisun taituri, jota voidaan pitää yhtenä Suomen nykyrunon vahvimmista kannattelijoista. Runoteosten ja romaanin lisäksi Helena Sinervon laajaan tuotantoon kuuluu lastenkirjoja ja suomennoksia. Hän aloitti uransa runokokoelmalla Lukemattomiin vuonna 1994 ja on sen jälkeen julkaissut kaikkiaan 10 runoteosta. Tanssiva karhu -runopalkinnon hän on saanut kahdesti, teoksesta Ihmisen kaltainen vuonna 2001 ja teoksesta Oodeja korvalle vuonna 2011. Ehdolla hän on ollut myös 2 kertaa. Runokokoelmat Sininen Anglia ja Avaruusruusuja olivat Runeberg-palkintoehdokkaina. Romaaneja on ilmestynyt 4 ja lastenkirjoja 3 kappaletta. Sinervo on toiminut myös runouden kääntäjänä. Hän on suomentanut Maurice Blanchotin, Yves Bonfoyn ja Stefan Mallarmen sekä myös Elisabeth Bishopin teokset ja näiden lisäksi nykyrunoutta eri antologioihin. Hänen omia runojaan on käännetty lähes 30 kielelle. Kriitikkona hän on toiminut muun muassa Nuoressa Voimassa, Parnassossa, Aamulehdessä ja Helsingin Sanomissa ja julkaissut lisäksi esseitä ja kirjallisuusartikkeleita, joista monia on käännetty ruotsiksi, englanniksi tai saksaksi. Helena Sinervon lukuisista kirjallisista luottamustehtävistä voi mainita toimimisen Nuoren Voiman liitossa sekä Kirjailijaliiton, Lukukeskuksen, Eino Leinon seuran, Baltic Writers Councilin ja Visbyin kääntäjä- ja kirjailijakeskuksen johtokunnissa. Kirjalliseen uraan on kuulunut myös sanataiteen opettaminen. Koulutukseltaan Sinervo on filosofian maisteri. Tämän lisäksi hänellä on pienon soiton opettajan tutkinto, mikä näkyy tänä vuonna ilmestyneestä Tytön huone-romaanista, jossa soitonopettaja äidin ainoa lapsi on jättämässä lapsuuden kotinsa ja muuttamassa opiskelemaan kauas Kanadaan. Uuden elämäntilanteen edessä oleva päähenkilö miettii, miten täyttäisi tyttäreltään vapautuvan tyhjän huoneen. En osaa olla tulkitsematta tyhjää huonetta myös metaforaksi, joka voisi tässä yhteydessä viitata tuleviin kirjallisiin pyrintöihin. Esitänkin Raadin puolesta toiveen siitä, että tämä palkinto innostaisi kirjailijaa luomaan iloksemme lisää luettavaa. Kiitos. Noita sanoja olisi mielellään kuunnellut vähän lisääkin. Kiitoksia. Hyvät suomenkielisen kirjallisuuden ystävät ja rakkaat läheiset. On huimaavaa ja jopa vähän pelottavaa astua samaan palkittujen kaartiin ihailemieni klassikkokirjailijoiden kanssa. On tullut mieleen Danten sanat Vergiliukselle Helvetin ensimmäisessä laulussa, jota siteeraan. Sä valkeus, ylpeys runonvaltiaiden, lue hyväkseen nyt pitkä into rakkaus, jolla olen teostasi tutkistellut. Mun mestarini oot, mun tekijäni. Sinulta yksin oppinut mä olen sen tyylin kauniin, joka on kunniani. Kirjallisuus syntyy vuorovaikutuksessa aikaisemmin kirjoitetun kanssa. Rakkaudesta siis. Taitava lukeminen on kirjallisen luomisprosessin ydintä. Se on ollut sitä vuonna 1320, jolloin Dante sai jumalaisen näytelmänsä valmiiksi ja tulee olemaan niin kauan kuin kirjallisuutta kirjoitetaan, julkaistaan ja luetaan. Ymmärrän kirjallisen työn merkityksen eräänlaisena viestikapulana, jonka kuljettamiseen on lukemalla
ja kirjoittamalla mahdollisuus osallistua. Tai sitten se on valtava sanataiteellinen muurahaiskeko, johon itse kukin kantaa omaa pikkuneulastaan. Siitä näkökulmasta jokaisen työ ja osallisuus on merkittävää. Oma luova masinani tuntuu toimivan niin, että mikä tahansa koettu asia voi saada esteettisen hahmon ja muuttua kirjallisuudeksi. Se on aina onnellinen tapahtumasarja, aiheesta ja tilanteesta riippumatta. Vaikka työ itsessään on tavattoman palkitsevaa, tuntuu hyvältä saada tehdystä työstä palkinto. Aluksi epäilin koko jutun olevan pilaa tai toiveunta. Palkintoraadin puheenjohtaja Olli Löytyn puhelusta on nyt 7 viikkoa. Tänä aikana olen ilon ja mielihyvän lisäksi kokenut monensävyisiä uraan, menestymisiin ja tappioihin liittyviä muistoja ja tunteita, joita palkituksi tulo voi kirjailijassa herättää. Sen valossa olen uskaltanut katsoa myös sitä, miten traumatisoivaa kirjailijan elämä voi ajoittain olla. Ehkä nyt joku ajattelee, että miten niin, jollakin palkintoja kahmineella sinervollako muka. Olen saamistani palkinnoista ja kehuista huolimatta kokenut aika monta täydellistä teilaustakin. Monta kertaa on pitänyt koota itsensä ja kursia palaset yhteen. Niissä tunnelmissa on voinut kulua useita kuukausia, joskus pidempäänkin. Tämä on sitkeysammatti. Rakkausammatti. Sanon aina opiskelijoille, että lahjakkuuden lisäksi tarvitaan valtavaa sitkeyttä, sisua ja peräänantamattomuutta, niin kuin jokaisessa rakkaussuhteessakin. Tarvitaan myös kykyä hoitaa itseään. Kehoni muistiin on tallentunut esimerkiksi se, että olin Mustikassa silloin, kun Tykistönkadun päiväperhon arvio ilmestyi Helsingissä elokuussa 2009. Lukekaa huviksenne, tapaus Ahlqvist-kivi kalpenee sen rinnalla. Olin siis maalla, enkä ollut lukenut päivän lehteä. Hyttysiä hätistellen kohottaudin täysien mustikanvarpujen yltä lukemaan kännykkään plimpahtelevia osaa ottavia tekstiviestejä. Tällä hetkellä tuossa syksyssä, joka joutui toisen romaanini vastaanoton varjoon, harmittaa lähinnä se, että en muista siitä ajasta mitään muuta. On kuin olisin sinä vuonna elänyt näkymättömässä perheessä. Tästä voi tehdä sen johtopäätöksen, että myös läheiset saavat osansa kirjailijan elämän haasteista. Ehkäpä läheisiä pitäisi palkita. Mutta takaisin iloon ja mielihyvään. On erittäin suotavaa jakaa elämäntyöpalkinto kirjailijalle, joka on edelleen luovassa iässä. Pitkä on niiden kirjailijoiden lista, jotka ovat julkaisseet merkittäviä teoksia 70-vuotiaina ja ylikin. Anna Akhmatova, Margaret Duras ja Alice Munro tästä esimerkkeinä. Lämpimät kiitokset palkintolautakunnalle sekä yhdessä että jokaiselle erikseen. Kiitos myös kustannustoimittajilleni ja kustantajilleni. Mikko Rouhiainen on tässä paikalla. Yhteistyöstä kirjailijan työni eri vaiheissa. Erityiskiitokset kaikille niille, jotka ovat lukeneet käsikirjoituksiani ateljeekriitikoina eri aikoina. Mainitsen tässä, että he ovat Marjo Heiskanen, Jyrki Kiiskinen, Kaisa Kuurne, Mirkka Rekola, Tarja Roinila ja Anita Seppä. Lopuksi kiitän kaikkia läheisiäni ja rakkaitani, erityisesti lapsiani Kaapua ja Tillaa. Teitä ilman näivettyisin sisältä, eikä kirjoittamisestakaan tulisi mitään. Kiitoksia. Lämpimät kiitokset. Runoja Helena Sinervon kokoelmasta Merveli. Aarre. Aamujen
agaattipyjamassa. Iltojen kristalli-ihokkaassa, kun kaste kutoo metsälle kasukkaa silkasta kimalluksesta, yllätän taas itseni huokaamasta puille. Rakastan. Rakastan. Hetkien pääntiet on neulottu salaisuuksien silmukoista, joihin mervelit ja kipsunkaiset työntävät kuonojaan juuri täällä, missä kaikki mikä on, on. Olen siis koeteltavana taas. Yhä uudelleen tapahtuu kummia. Se, jota kutsun minäksi, unohtuu. Sulautuu haukahtelevaan haikaran aariaan. Luova prosessi. Kuuluu taas kohinaa, mutta nyt kuin olisin vesijohdon sisällä, muovautuvan verkoston sisällä virtauksessa, yrittämässä uudelleen ja etsimässä, kokeilemassa uusia reittejä. Rohtunut ja nälkäinen, kuitenkin avoin virtaukselle, joka valtaa, ei ala, ei lopu, vaan jatkuu tietyissä kehyksissä ja tuntuu iholla muistona hellyydestä, kuin siitä irtoava tikku työntyisi kynnen alle. Kohinassa kuuluu myös suvanto, eräänlainen luukku äänessä, salakäytävä tai silmäpako. Nyt se ilmenee taas ja on solutasolla mitattavissa, mutta silti kuin tyhjästä auennut. Usein sen synnyttää menetys, suru, jolla ei ole muuta ulospääsyä. Joskus yllätys, pettymys tai tuhoisa valtakuvio, joka suuntaa huomiomme epäolennaisuuksiin, jotka pyyhkiytyvät lopulta pois ja tapahtumat lähtevät vyöryen liikkeelle. Murtautuvat esiasetusten läpi. Mikä tämän kaiken merkitys on? Tarjolla on monenmoista vempainta. Välineistö piirittää sinua. Elät mahdollisuuksien keskellä. Suojukset ympäröivät sinut. Pilvet riisuvat ja tallentavat sinut. Vahtikoirat juoksevat alueen ympäri. On kovin erikoista elää keskellä. On vaikea muistaa elävänsä keskellä, ytimessä. Merkityksen antajana. Tarjolla on monenmoista sovellusta. Mikään ei voi mennä päin honkia. Sinua kannetaan tarjottimella. Seisot kullatulla tarjottimella. Olet eräänlainen ateria. Mutta kenen? Olet kuulemma vapaa valitsemaan. Tuolla. Suoraan edessä maastoutuneena joku vetäytyy äkkiä puun taakse. Hupparissa lukee Persuasion Tricks and Company. Ihme juttu. Vai mitä? Ja lopuksi sitruunapuu. Kun puu oli vielä siemen ja kuoren sisällä, raavin sen pintaa raastimella ja käärin kosteaan talouspaperiin. Siellä se märehti märässä pesässä ja ynisi. Piehtaroi siemen unelmissa, laulain siemen lauluja, kunnes iti ja pääsi ruukkuun sileiden kivien seuraan. Tekeekö se joskus vielä hedelmää? Maahanmuuttaja. Se on kiivennyt Välimereltä tänne ylös. Ilta-aurinko heittää oranssit säteet hehkeän vihreille lehdille. Heilautan niitä. Ja kasvoille pölähtää sitruunan tuoksu.
Saanko tekniikan apua vähän? Minä olen presidentti Tarja Halonen. Onnittelut teille kaikille uskaltautumisesta kirjalliseen seikkailuun. Siis teille, jotka olette ottaneet osaa Aleksis Kiven 7 veljestä kilpailuun. Ensinnäkin on tunnustettava, että tämä teos ei ole kaikkein helpoimmin tulkittavia kirjallisia tuotoksia. Vaikka se on romaani, se on osin näytelmällinen. 7 veljeksen kirjoittaminen suomeksi oli aikoinaan myös melkoinen kulttuuritaistelu, sillä 1800-luvun Suomessa tätä suomen kieltä käytettiin pääosin vain puhekielenä. Lisäksi tuon ajan suomen kieli poikkesi nyt puhumastamme kielestä, joten 7 veljestä on paikoin vähän vaikea ymmärtää. No, lohdutukseksi voin kyllä vakuuttaa, että William Shakespearen englanti on vielä paljon haasteellisempaa englantia äidinkielenäänkin puhuville. Mutta maailma muuttuu Eskoseni, kuten Aleksis Kivi sanoi toisessa tunnetussa teoksessaan Nummisuutarit. Pidin kovasti teidän ideoistanne siirtää veljekset nykyaikaan ja eri ympäristön ja jopa eri sukupuolen. Se antaa meille muillekin ajatuksia ja oivalluksia Kiven henkilöhahmoista ja silloinvallinnasta yhteiskunnasta. Minulla on idea. Säästäkääpä omat kirjoituksenne tai videonne ja tutustukaa niihin uudelleen 10 vuoden päästä. Silloin voitte nähdä mielenkiintoisen kehityskertomuksen itsestänne ja nykyisestä ajastanne. Siis kiitos paljon töistänne. Pidin niistä paljon ja toivon, että jatkatte kirjallisuuden tutkimista sekä itsenne ilmaisua. Tällä tavalla presidentti Halonen johdatti meidät sitten seuraavia palkintojen jakoa kohti. Aleksis Kiven seura julisti yhteistyössä äidinkielen opettajaliiton kanssa koululaisille ja opiskelijoille 7 veljekseen liittyvän kilpailun tämän vuoden alussa. Kilpailun nimeksi tuli Hirmuista ihanata 7 veljestä nyt. Kilpailun tarkoitus oli se, että osanottajat tarkastelisivat tätä 150-vuotiaista klassikkoa uusin silmin tämän päivän nuoren näkökulmasta. Kilpailukutsussa kysyttiin, että mikä romaanissa puhuttelee, liikuttaa, inspiroi, ihmetyttää, ärsyttää, ihastuttaa tai naurattaa sinua. Ja kun aihe oli näin laaja, niin myöskin kilpailutöiden toteuttamistavalle annettiin erittäin vapaat kädet. Kilpailutöitä voivat olla esimerkiksi pohtiva tai fiktiivinen teksti, video, podcast, kuva tai kuvasarja, musiikkitallenne, PowerPoint-esitys tai mikä tahansa muu sellainen. Ja iloisena voin todeta, että ihan kaikkia näitä tapoja käytettiin saamissamme kilpailutöissä. Ja vieläpä hyvin monipuolisesti ja kekseliästi. Iloisena voin myöskin sanoa, että vaikka viime kevät oli tosi vaikea kouluille ja opettajille ja oppilaille, niin saimme tähän kilpailuun erittäin tasokkaita töitä, joita todellakin nyt kelpaa sitten palkita. Oli todella hauska nähdä, miten monella eri tavalla 7 veljestä voi lähestyä. Niin kuin presidenttikin tässä viittaa, niitä tapoja oli todella niin monta kuin oli kilpailun osanottajakin. Monet näistä töistä kertovat aika vakaasta paneutumisesta tähän romaaniin, sen henkilöihin ja tapahtumiin. Näiden töiden perusteella voisi kyllä sanoa, että 7 veljestä on voimissaan vielä 150 vuoden jälkeenkin. Tänään täällä on meillä palkittavana tässä kilpailussa olleiden molempien kilpailusarjojen voittajat. Meillä oli siis kaksi sarjaa. Toinen oli suunnattu perusopetuksen oppilaille ja toinen toisen asteen opiskelijoille. Mielellämme tietenkin olisimme kutsuneet ihan kaikki palkitut tänne, mutta kun tilanne on se mikä on, niin tänään palkitsemme kahdet voittajat, eli kahden sarjan voittajatyöt. Molemmissa näissä sarjoissa siis palkitaan kaiken kaikkiaan 3 parasta työtä ja lisäksi jaetaan 5 kunniamainintaa. Jos ensimmäisenä siirrymme peruskoulusarjaan.
Peruskoulusarjassa kolmas palkinto menee Pudasjärven hirvikampuksen oppilaalle Jenna Pyykköselle erittäin hienosti toteutetusta ja itse piirretystä videosta. Toinen palkinto myönnettiin helsinkiläisen Pakilan yläasteen oppilalle Jeniina Limolalle kertomuksesta, joka jatkaa seitsemän veljesten tarinaa ja tuo sen tähän päivään. Ja ensimmäinen palkinto. Ensimmäisen palkinnon saa Helsingin suomalaisen yhteiskoulun oppilaat Mila Kala, Elsi Lakaniemi, Teela Saarentaus ja Tiia Ylinen. Olkaa hyvä ja tulkaa tänne. Palkintoraati perustelee tätä teidän voittoa tällä tavalla. Hauskasti ja oivaltavasti laadittu fiktiivinen kertomus seitsemästä siskosta. Teksti on saanut inspiraation seitsemän veljestä romaanista, mutta se mukailee romaanin tapahtumia persoonallisella tavallaan tuoden tarinaan uusia ulottuvuuksia ja sävyjä. Kertomuksen monipuolinen ja taitava kuvitus kertoo myöskin aivan omaa tarinaansa siskosten elämästä. Onneksi olkoon voittaja. Tässä sarjassa jaettiin myöskin kolme kunniamainintaa ja ne menevät Sandra Martikaiselle Lahden Mukkulan koulusta, Anton Saarmanille, joka myöskin tulee samasta koulusta, ja Oskari Saunistolle ja Veikka Kososelle Mertalan koulusta Savonlinnasta. Kaikki tulevat saamaan palkintonsa sitten postitse myöhemmin. Toisen asteen sarjassa kolmas palkinto menee Aleksi Lokille Helsingin suomalaisesta yhteiskoulusta esseestä, joka analysoi Oravan laulua ja Sydämeni laulua hienosti ja oivaltavasti. Toisen palkinnon saa peräti seitsemän nuoren joukko. Tähän joukkoon kuuluu Joonatan Pekola, Niko Lehtinen, Benjamin Hirvensalo, Petra Repo, Anttu Pitkälä, René Malmström ja Eetu Helman. Ja nämä nuoret edustavat viittä eri oppilaitosta. Kallion lukiota, Mäntsälän lukiota, Haukiputaan ammattikoulua, Lahden Lyseon lukiota ja Keudaa Keravalla. Heidän videonsa Seitsemän proidia on erittäin vaikuttava kertomus seitsemän veljeksen elämästä. Vanhaa tarinaa uudella tavalla toteutettuna. Ensimmäinen palkinto tässä toisen asteen sarjassa menee Elli Suhoselle Arkadian yhteislyseosta Klaukkalasta. Ja tässä on palkinnonraadin perustelut. Näytelmä käsikirjoituksen muotoon puettu tulkinta yllätti ja ilahdutti raatia omaleimaisuudellaan. Hallittu ja viimeistelty kokonaisuus, jossa metatason kommentaari sekä romaanista että nykyajasta kulkee mukana veljesten matkassa näyttämön halki. Teksti on helppo kuvitella tuotettavaksi teatterilavalle ja tulkinta on kerrassaan mukansa tempaa. Ja tässä sarjassa jaettavat kaksi kunniamainintaa. Toisen saa Arttu Nevala Marettoja musiikkilukiosta Oulusta ja Viiviä Pohjavuori Kaurialan lukiosta Hämeenlinnasta. Raatilaisena ja Aleksis Kiviseuran hallituksen jäsenenä täytyy kyllä sanoa, että olipa jännä lukea näitä töitä. Olipa hauska nähdä, että mihin kaikkeen seitsemän veljestä taipuu. Se kyllä todellakin taipuu tänä päivänäkin, vaikka mihin. Ja nuoret on aina löytävät siitä jotakin uusia näkökulmia, sellaisia, mitä ei vielä toistaiseksi kukaan kenties ole tähän mennessä löytänyt. Onnea kaikille voittajille.
Aleksis Kiven ja suomalaisen kirjallisuuden päivän aattoa kaikille. Äsken kuulussa presidentti Tarja Halosen puheessa mainittiin Jukolan veljesten siirtämisestä uusiin ympäristöihin. Omassa puheenvuorossani palaan tähän ajatukseen ja matinean lopuksi siirtelen Kiven veljeksiä 1800-luvun Suomesta poikkeaviin oloihin ja uudenlaisiin kielimaisemiin. Aleksis Kiven ja suomalaisen kirjallisuuden päivänä on hyvä muistaa myös niitä tahoja, jotka edistävät kirjallisuusvientiä, kaunokirjallisuuden kääntämistä uusille kielille ja ylipäätään kirjallisuuden saavutettavuutta erilaisille lukijakunnille. Tänään tarkastelen Seitsemän veljeksen kääntämistä julkaisuhistoriallisesta näkökulmasta. Tarkempia tilastoja, monipuolisempia näkökulmia ja laajempaa lähteistöä saa artikkelistani Aleksis Kiven Seitsemän veljestä käännösromaanina. Se on ilmestynyt alkuvuodesta kääntämisen ja tulkkauksen tutkimuksen alan julkaisussa Mikael, joka on vapaasti luettavissa Suomen kääntäjien ja tulkkien liiton verkkosivuilta. Aleksis Kiven tuotanto tarjoaa poikkeuksellisen monipuolista aineistoa tutkimukselle, joka on kiinnostunut käännöshistoriasta ja laajemmin kielten tai kielialueiden välisistä suhteista. Kivi kirjoitti itse kahdella kielellä, suomeksi ja ruotsiksi, vaikkakaan häneltä ei ole säilynyt kokonaisia ruotsinkielisiä tekstejä, yhtä runoa ja pariakymmentä kirjettä lukuun ottamatta. Käännöskirjallisuus oli Aleksis Kivelle välttämätön väylä tutustua eurooppalaiseen kirjallisuuteen. Esimerkiksi Shakespearein tuotantoa hän luki Carl August Hagbergin ruotsinnoksina. Kivi eli moninaisten kieliverkostojensa maailmassa. Myöhempinä vuosisatoina nämä verkostot ovat vain tihentyneet ja laajentuneet. Oikeastaan koko suomalaisen kirjallisuuden historia tulisi mieltää osana laajaa käännöskirjallisuuden historiaa. Esimerkiksi arkistoaineistojen osalta tämä kirjallisuuden perusta on vielä kokonaan tutkimatta. Kiven tuotannon suomalaisittain laaja ja aikaisin alkanut kääntäminen valaisee kirjailijan asemaa varhaisena suomenkielisenä kirjailijana ja kertoo suomen kirjallisista kulttuurisuhteista eri vuosikymmeninä. Ensimmäinen kivikäännös, Gustav Rankenin ruotsintama katkelma näytelmästä Kullervo, julkaistiin 1864 vain muutama kuukausi kirjan ilmestymisen jälkeen. Uusia käännöksiä Kiven tuotannosta laaditaan edelleen puolitoista vuosisataa myöhemmin. Aleksis Kivi on ylipäätään harvoja suomenkielisiä kirjailijoita, jonka tuotannon käännöksiä on mahdollista tutkia 1800-luvulta nykypäivään. Kokoavaa tutkimusta Kiven teosten käännöksistä on tehty lähinnä bibliografioita laatimalla. Sen lisäksi on tutkittu yksittäisten Kiven teosten käännöksiä tiettyyn kieleen sekä Kiven kansainvälistä vastaanottoa, asemaa ja kanonisoitumista. Tänään keskityn Seitsemään veljekseen, yhteen eniten käännetyistä suomenkielisistä teoksista. Ensimmäiset romaaniin pohjautuvat käännökset julkaistiin aivan 1900-luvun alussa, ja tähän päivään mennessä teosta on käännetty lähes 40 kielelle. Monelle kielille teosta tai sen katkelmia on käännetty jo useita kertoja. Käännösten avulla Kiven romaani on voinut tavoittaa uusia lukijoita vietnamin tai marinkielisistä lukijoista esperanton harrastajiin ja selkomukautetun kirjallisuuden lukijoihin. Seitsemän veljestä on poikkeuksellinen teos suomalaisessa kirjallisuudessa. Jos laskee yhteen kaikki romaanin suomenkieliset laitokset ja niiden painokset, nimekkeiden yhteismäärä on reilut 230. Niistä noin puolet on ilmestynyt 100 ensimmäisen vuoden aikana ja noin puolet viimeisen 50 vuoden aikana. Ajanjakson alkupuolella, eli noin 75 vuoden aikana, on ilmestynyt 58 nimekettä. Tämä suomalaisittain valtava yhden teoksen nimekemäärä osoittaa Seitsemän veljeksen jatkuvaa kykyä saada uusia lukijoita sekä kustantajien halua pitää teosta saatavilla. Välillisesti suuret nimikemäärät kertovat teoksen edellytyksistä tulla käännetyksi. Jos teos on suosittu ja kaikkien tuntema, on todennäköisempää, että siitä kuullaan myös ulkomailla ja että sen kääntämistä edistetään kotimaassa eri tavoin. Aluksi on syytä katsoa, miten Seitsemän veljeksen käännökset suhteutuvat kirjailijan muiden teosten käännöksiin.
oheiseen taulukkoon, joka jatkuu vielä kolmella muulla dialla, on merkitty kiven tuotannon kaikki tiedossa olevat painetut käännökset aikajärjestyksessä vanhimmasta uusimpaan. Taulukkoon on merkitty vihreällä kiventeosten ensikäännökset ja oikeaan laitaan on värjätty ajankohdat, jolloin kirjailijan tuotanto on käännetty ensimmäisen kerran jollekin kielelle. Kaiken kaikkiaan 155 vuoden aikana kiven teoksia on käännetty tämän laskutavan mukaan 99 kertaa yhteensä 38 eri kielellä. Käännöksistä 7 on ilmestynyt ensimmäisen puolen vuosisadan aikana 1864-1914. Seuraavalla jaksolla 1915-1965 käännöksiä on 55 ja vuodesta 1966 eteenpäin niitä on 37. Näinä vuosikymmeninä kirjallisuuskulttuuri on muuttunut radikaalisti Suomessa ja muualla maailmassa, minkä lisäksi yhä uudet sukupolvet ovat muodostaneet oman suhteensa kiven tuotantoon. Taulukon 99 käännöstapahtumasta 61 on seitsemän veljeksen käännöksiä, joita on ilmestynyt vuosina 1919-2017, eli keskimäärin noin 2 käännöstä 3 vuodessa. Viime vuosisadalla kivikäännöksiä on ilmestynyt erityisen vähän 1930-luvulla, vaikka tuolloin tuli kuluneeksi 100 vuotta kirjailijan syntymästä. Toinen hiljaisempi vuosikymmen on ollut 1970-luku. Kiven tuotanto on ilmestynyt jokaisella vuosikymmenellä vähintään yhdellä uudella kielellä lukuun ottamatta 1890-lukua. Kuudesta kiven näytelmästä ei ole ilmestynyt vielä painettuja käännöksiä. Niitä ovat Karkurit, Margareetta sekä postuumisti julkaistut Leo ja Liina, Alma, Kansio ja Selman juonet. Italiaan sijoittuvan Kansion kääntäminen Italiassa on oikeastaan jo vireillä ja toteutuneen, jos vain käännökselle löytyy sopiva kustantaja. Kaiken kaikkiaan seitsemän veljestä on käännetty Sveitsin Saksan mukaan lukien 37 kielellä aikavälillä 1919-2017. Eniten käännöksiä on saksan kielelle, jolle teosta on käännetty 7 kertaa, minkä lisäksi on ilmestynyt 1 käännös Sveitsin saksaksi. Neljästi teos on käännetty ruotsiksi ja 3 ranskaksi, englanniksi, norjaksi ja espanjaksi. 7 kielelle romaani on käännetty 2, viroksi, venäjäksi, italiaksi, tsekiksi, hollanniksi, unkariksi ja tanskaksi. Aivan näillä hetkillä Tanska tosin on saamassa teoksesta jo 3. käännöksen. Kieliä, joille romaani on käännetty vain kerran, on 23. On kiinnostava kysymys, kuinka poikkeuksellista seitsemän veljeksen kääntäminen jollekin kielelle on ollut teoksen ilmestyessä. Se auttaa ymmärtämään kiven romaanin asemaa suhteessa eri aikakausien käännöstoimintaan. Siksi olen selvittänyt, minkä verran suomenkielistä kaunokirjallisuutta on käännetty samojen vuosikymmenten kuluessa samoille kielille. Oheisessa kaaviossa aineisto on järjestetty sen mukaan, kuinka suurta prosentuaalista osaa seitsemän veljeksen käännökset edustavat samalla vuosikymmenellä julkaistuista suomenkielisistä käännöksistä, joiden alkukieli on suomi. Sulkeissa annetut numerot ilmaisevat, onko romaania käännetty samalle kielelle aiemmin. Mitä pienemmistä käännösmääristä on kysymys, sitä alttiimpia luvut ovat puutteellisista tiedoista johtuvilla virheillä. Siksi ryhmettelyä on syytä pitää vain suuntaa antavana taustatietona. Se auttaa kuitenkin hahmottamaan, miten yleisiä tai harvinaisia käännöskielet ovat olleet eri vuosikymmenillä. Vuosikymmenten kuluessa monien kielten asema käännöskirjallisuuden kentässä on muuttunut radikaalisti. Esimerkiksi romaanin englanninnos vuodelta 1929 on päätynyt samaan vasemman laidan ryhmään kuin vuoden 1987 hebreankielinen käännös. Molemmissa tapauksissa seitsemän veljeksen käännös on ollut ainoita suomenkielisen kirjallisuuden käännöksiä englanniksi tai hebreaksi. Toisaalta taas englanninnokset vuosilta 1991 ja 2017
kuuluvat samaan oikealaidan ryhmään kuin vuoden 1924 Vironnos. Tässä ryhmässä seitsemän veljeksen käännöksellä ei ole enää mitään selkeää pioneeriasemaa käännösteoksena. Nämä muutokset kertovat kirjallisen kulttuurin yleisistä muutoksista ja kuvaavat Kiven romaanin voimasuhteita osana laajempaa käännöstoimintaa. Vuosikymmenten kuluessa seitsemän veljeksen pioneeriasema varhaisten käännösten joukossa on yhtäältä alkanut liudentua. Toisaalta romaani on samaan aikaan vakiinnuttanut asemaansa uudelleen käännettävän kirjallisuuden eliittiliigassa, jonne vain harvat teokset yltävät. Käännöskielien määrältään seitsemän veljestä kuuluu kaikkein käännetyimpien suomenkielisten teosten joukkoon. Kirjallisuuden vientikeskus Filin tilastojen perusteella ainoastaan Kalevalaa on käännetty merkittävästi useammille kielille. Jos seitsemän veljeksen käännöskielten määräksi päivittää luvun 37, Kiven romaani pääsee tilastossa jaetulle kolmannelle sijalle. Kun tarkasteluun otetaan mukaan lasten ja nuorten kirjallisuus, edellä olevan taulukon kärkisijoille nousevat myös Sallasimukan Punainen kuin veri ja Tuve Janssonin Trollkarlens hat sekä muita heidän ja Mauri Kunnaksen teoksia. Edellä olevien tilastojen perusteella seitsemän veljestä on käännöstensä osalta kanonisoituneimpia suomalaisia teoksia. Romaanilla on vahva suosio myös suhteessa Kiven muun tuotannon käännöksiin. Se on ollut kirjailijan ensimmäinen käännetty teos 28 eri kohdekielelle. Vuosikymmenittäin ryhmitellen nämä kielet ovat 1920-luvulla Latvia, Ranska ja Saksa, 1930-luvulla Norja, seuraavalla vuosikymmenellä Espanja, Hollanti, Japani, Kroatia ja Tsekki, 1950-luvulla Liettua, Romania ja Serbia. Jukolan veljesten maailmanvalloitus on kuin lastenlaulusta, jossa kuljetaan maailman ympäri pelkän leivän ja piimän voimalla. Kielivalloitusten lista jatkuu. 1960-luvulla tällaisia kieliä ovat Kiina, Puola ja Sloveeni, 70-luvulla Turkki, 80-luvulla Arabia, Sveitsin Saksa, Bulgaria ja Hebrea, 90-luvulla Persia ja Slovakki, ja 2000-luvulla Albania, Islanti, Kurdi ja Ukraina sekä viime vuosikymmenellä Galego ja Vietnam. Seitsemän veljestä näyttäisi tukevan oletusta siitä, että erityisen tunnetut teokset tai kirjailijat ovat vahvasti edustettuina, kun pienen kielialueen kirjallisuutta käännetään sellaisille kielille, jotka muodostavat harvinaisen kieliparin kyseisenä aikakautena. Tämän klassikkoattraktio-olettamukseni toinen ilmentymä on se, että Kiven tunnetuin teos seitsemän veljestä on tullut usein käännetyksi uusille kohdekielille hänen muita teoksiaan aiemmin. Seitsemän veljeksen käännöksiä koskeva bibliografinen aineisto avaa myös monia muita kysymyksiä, joita käsitellään edellä mainitsemassani Mikael-julkaisun artikkelissa. Minkä verran esimerkiksi Kiven muiden teosten käännökset ovat voineet vaikuttaa seitsemän veljeksen kääntämiseen samoille kielille? Minkä verran samat kääntäjät ja kustantajat ovat olleet asialla Kiven tuotantoa käännettäessä? Lisäksi tarkastelen, miten seitsemän veljeksen käännöskatkelmat suhteutuvat ensimmäisten kokonaiskäännösten valmistumiseen. Seitsemän veljeksen poikkeuksellisen laajan aineiston ansiosta on mahdollista tarkastella myös romaanikäännösten elinkaaria ensimmäisestä painoksesta viimeiseen painokseen sekä katsoa, minkä verran samankielisiä käännöksiä on elänyt rinnakkain. Ihan lopuksi haluan vielä palata ajatukseen Kiven tuotannon monikielisestä verkostosta ja kirjallisen kulttuurin kansainvälisyydestä. Inspiroivaksi kuvaksi olen valinnut kannen lehdestä Maiden ja merien takaa, jossa Kivi alun perin ajatteli julkaista tarinansa seitsemästä veljeksestä. Kääntäminen ja monikieliset kulttuurisuhteet kuuluvat supisuomalaiseksikin koetun kirjallisuuden perusolemukseen. Monikielisen vuorovaikutuksen ansiosta Jukolan veljekset voivat Kiven romaanin alkuteoksessa siteerata Raamattua Impivaarassa. Kääntäjien ammattikunnan ansiosta Kivi on voinut kävellä Siuntion maanteillä Don Quixoten seurassa
tai keskustella Nurmijärvellä henkeviä kirjailijakollegansa Shakespearein kanssa. Käännöskirjallisuuden kustantamisen ja kirjallisuusviennin ansiosta Jukola Naapo voi 2000-luvulla tarinoida persiaksi Jyväskylässä, Juhani lämmittää joulusaunan Bogotassa ja Eero heittää olutta kiukaalle Danangissa. Jos Simeoni palaisi houreittensa kuumatkalle, hän voisi kivuta saapasnahkatorneensa ja ihmetellä jälleen avartuvaa näkymää. Mikä on tuo, joka näkyy tuolla allamme syvyydessä? Hän kysyisi ja saisi matkakumppaneiltaan vastauksen. Sakramenttu, poika. Mitä on minun tekemistä sinun kanssasi? Mutta siellähän on maailma, josta läksimme. Katsele ja tutkistele. Tässä vaiheessa Simeoni raapisi päätään, rupeaisi visusti katselemaan ja tutkistelemaan. Hän näkisi allaan kaiken maailman piirin täynnänsä potentiaalisia lukijoita. Englannin valtakunnan, Turkin maan, Pariisin kaupungin ja Amerikan valtakunnan. Kiitos. Suomalaisen kirjallisuuden seura toivottaa kaikille hyvää Aleksis Kiven ja suomalaisen kirjallisuuden päivää.